Moikka! Tänään me tehdään yhdessä Islan kanssa ruokaa ja tämä video on tehty yhteistyössä Arla-Apetinan kanssa. Me testataan yhdessä meidän arkisessa lemppariruuassa tätä Arla-Apetinan uutuusjuustoa. Me tehdään tänään uunikasviksia ja yleensä meillä on kanaa niiden kasvisten kanssa, mutta koska tämä on hyvä proteiinin lähde myös, niin tänään me käytetään tätä. Todi, mitäs me leikataan ekana? Paprika. Leikataanko me paprikaa ekana? Otetaan noin pois tonne. Voidaan leikkaa, kato, yhdessä. Näin voidaan yhdessä leikata. Onko jännää? Joo. Saat auttaa äitiä. Jännää. Onko jännää? Joo. Oi, hyvä Isla. Tää on terävä vähän. Niin, tää on terävä veitsi. Ei saa yksin leikata Isla tällä veitsellä. Minkäs värinen tää paprika on? Vihreä! Vihreä? Minkä värinen se toinen paprika oli? Punainen! Hyvä! Me tehdään näistä porkkanoista tämmösiä ohuita. Minkin? Susta on tosi paljon apua äitille. Kiitos kulta. Vielä lisää toinen. Vielä lisää. Sitten ruvetaan leikkaa bataattia. Oh! Noin, sit sä saat laittaa. Haluatko maistaa yhden? Haluatko maistaa sipulia? Mm-hmm. No sä et maistaa. Yhden. Mitä yhden? Oliko se hyvää? Tykkäät sä sipulista? Onko? Tää on punasipuli. Punasipuli. Tässä. Lisää. Lisää. Onko se semmonen sipulin ystävä? Juusto ihan kohta. Tehdään ensin semmonen mausteseos. Okei. Okay. Äiti tekee tästä ihan sellaista vientiä. Mikä tää Isla on? Chilipaprika. Hyvä! Haluatko sä maistaa sitä? Tässä. Onko hyvä? On. Lisää. Oliko se hyvää? No niin, sit sä voit sinne tiputtaa kaikki. Auttaako äiti? Ei. Okei, sä voit kaksin käsin laittaa niitä. Täältä saadaan kaikki mausteet tältä alta näihin kasviksi. Me jätetään nää Isla vähäksi aikaa muhimaan tähän, niin että ne kaikki maut tarttuu näihin kasviksiin vähän paremmin. No niin, nyt on noin mausteet sekoitettu tonne. Ja mä jätän tän muhimaan 80 minuutiksi. Ne mausteet pikkasen imeytyy noihin kasviksiin ja sit tulee mun mielestä pikkasen parempaa. Mut jos on kiire aikataulu, niin tää on ihan hyvä näinkin. Ja tän voi periaatteessa tällaisenäkin laittaa jo uuniin. Noin. Nyt ne on levitetty sinne tasaisesti. Ja tämä! Joo, nyt me voidaan rupea leikkaa niin sitä. Elikkä tosiaan tää queso frescohan voi raastaa, paistaa, pilkkoa, kuutioida ja tätä voi syödä lämpimänä ja kylmänä. Mutta me laitetaan sitä tänään nyt tosiaan tonne uuniin. Mä en halua syödä lämpimänä. Etkö halua syödä lämpimänä? No sä voit maistaa tätä kuule kylmänä. Kato tällaista.
kanava. Sitä voi murustaakin, jos haluat. Tehdään tästä juustosta tällaisia aika kapeita tämmöisiä siivuja. Noin. Sitten kohta laitetaan maustetta näiden päälle. Sä voit vaikka pitää sitä. Sitten äiti leikkaa vielä nämä juustot tälleen puoliksi. Ne muruset saat syyvä. Jos haluat syyvä niitä, niin syö ne muruset sieltä välistä. No niin, sit voidaan maustaa. Saat syyvä tätä sit lisää, kun se on valmis. Hei! Laitetaan tällaista mausteseosta vielä näiden juustojen päälle. Hyvä Isla. Oi, kun susta on iso apu äitille. Tämä juustojen ominaismaku on aika mieto, joten tämä on tosi helppo maustaa oman maan mukaan. Uuni laitetaan 225 asteeseen ja kasvikset nostetaan uunin keskiosaan. Nämä kasvikset saa olla semmoinen noin puoli tuntia tuolla uunissa. Eli tosiaan otetaan tuo vuoka jossain puolessa välissä uunista pois, käännellään vähän kasviksia ja lisätään juustot siihen päälle. Se on isille tai äitille? Isille tai tämä on kisa ja mulle. Meillä on tänään tämmönen ylimääräinen ruokavieras meidän pöydässämme. Kissa ei varmaan osaa syödä vielä veitsellä. Kissa on niin pieni. Iso pa. Onko se iso? Osaat sä syödä veitsellä? Mä osaan kyllä. No niin osaat. Pienellä veitsellä. Tällaisella. Niin. Hyvä. Onnistuuhan se. Vai. Hyvä. Nyt sä voit Isla maistaa sitä. Eikö hyvää? Ei. Tää juustan koostumus on tosi pehmeä. Että tää kerkeisi olla tuolla uunissa ehkä semmonen 10-15 minuuttia suurin piirtein. Ja koska tää on omalta maaltaan tosi mieto ja tässä ei ole sellaista juustolle tyypillistä suolasta makua, niin nämä kaikki mausteet, mitä me laitettiin, niin pääsee tosi hyvin kyllä edukseen tässä. Siis tosi miellyttävä uusi tuttavuus kyllä, että todellakin pääsee meillä jatkokäyttöön, jos ei haluta syödä lihaa tai halutaan korvata proteiini jollain toisella. Niin tää on kyllä hyvä vaihtoehto. Mut me jatketaan nyt rauhassa syömistä. Kiva, kun katsoit videon. Nosta peukku ylös, jos oli hauska nähdä meidän kokkailuja tai haluaisit nähdä jatkossakin lisää tämmösiä ruokavideoita. Ja muista tilaa mun kanava. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!